Mä oon Linda. Tervetuloa mun YouTube-kanavalle ja mun ensimmäiselle vlogille. Mä aion kuvaa ja tuoda maailmankartalle kaikki kirpputorit. Aloitan nyt Helsingistä, koska mä asun Helsingissä ja täällä suurin osa kirpputoreista on tuttuja. Ja mä haluan näyttää, että mitä kaikkea kirpputoreilta voi löytää ja ylipäänsä sen, että kirpputoreilta kannattaa ostaa vaatteessa. Tänään me mennään Kampin kirpputorille. Missä se sellainen on? Se on Helsingin ydinkeskustassa, Kampissa, niin kuin nimestä kuulee. Tuun etsimään vaatteita 20 eurolla. Tänään mulla ei mitään sen erikoisempaa teemaa oo. Okay. Elikkä let's go! Ajaa varmaan autolla. Vähän silleen kato eteen. Tää olisi ihana kesä. Toi on ihan kiva. Noin ihan kivat. Vähän erikoiset. 3 euroa. €2. Tähän olisi. Kivat housut. Se on oikeesti ihan söpöt. Voisiko noin mennä sellaiset vähän mom jeansseista, tiedätkö? Vähän sellaiset löysät. Kääris vähän lahjoittaa. Kato. Olisiko hieno? Jep, olis. No vois kokeilla. Tossa olisi iloinen tommonen simppari sulle kesäksi. Tää olis kyllä. Tää pitsimekko. No mä en tiedä. Mä en kyllä tarvii tällaista. Mut tosta jakusta mä tykkään. Eiks toi ois aika mun tyyli? Toi on kyllä fancy. Tämähän on ihan sun tyylinen. Eiks se oo? Ei ehkä enää. Ai kuin. No mä en enää. Mä just laitoin yhden tollasen myyntiin kalliokierrettä. Mitäs? Oho. Clocks. Nää on hyvä. Onks se vähän niinku tämmöstä... Oisko nää kivat? Pitäisikö mun kokeilla näitä? Kokeile. Vai oisko nää kivat? Musta on kivat. Kokeile niitä. 2 euroa. Niin, Dr. Denimit. Mä otan ne. Joo, kokeilen. Sitten mä löysin tällaiset villit leggingsit. Oho, vautsi. Moi. Moi, vähän täyttyy. Oho. Tällainen, kun niitä kesäksi tarvii toki. No oikeestikin tarvii. Samanlainen kuin sun musta. Vautsi. Mut punainen. Toi on ihan sikahieno. Paljon maksaa? 4 euroa. No huhhuh. Kelo, ihan sama takki kuin sun. Toi maksaa uuten varmaan 80. Siksi mä ajattelin. Sitten me voi olla matching. Jep. Mä voin laittaa tän ja sä voit laittaa sen sun musta. Jahas, mitäs löysit?
kengät, tanssit. Jos ne olisi niinku sopivat. Mikä ne koko? 38. Täältä sun lapset. No. Tossa on sun poika. No. Ihan sovittaa vaatteita. Mut kannattaa aina sovittaa, koska mitkään näistä ei ollut sopivia. No mitäs tykkäät? No toi on siisti. Kyllä mä tykkään. Mä rakastan. Just tällaistähän mä oon tarvinnutkin. Niin. Joo. Ja sitten tää on euron. Tää ihana jakku. Mun pitää kirjoittaa kaikkea. 4 euroa. Tää on ihan uusi, tässä oli vielä hinta. Sitten takki. No hurry. Ei mitään hirveän kesäistä. Ota, mulla on avatunut mun kynä taas kenkkiin ja tommosia. Talveksi. Tää on kyllä löytö tää takki. Kiitos. Jehee. Paljon maksaa? 7 euroa. Mullakin kassillinen täynnä tavaraa. No ootko tyytyväinen ostoksiin? Väsynyt, mutta onnellinen. Moikka! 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 Mitäköhän mä voisin puhuttaa? Tadaa! Niin kuin nimestä kuulee, kun se on Kampin kirpputori. Stay tuned.